myöhemmin Death Valley. Muistan sen hetken, kun ekan kerran lähdin käymään Jenkeissä. Niin se oli se sama päivä sattumaa. Onko Marke on kaunis tyttö? Peliliikkeeseen. Ai joo, kyllä. Siellä liikkeessä oli just Mutta kuka on laittanut Marken kauneuden? Mailis hoitaa Marke tosi kaunis. Ai. Katos nyt mihinkä mä menin. Miten va? Väitä kunnolla. Ei se lähde. Laita näin. Oi joo. Joo. Mä otin kerran sitä ottanut sen tilitositteen ja tein sen mun pajalle näytin, että ei tämmönen on nyt firma. Kyllä se nätti on, ei sillä voi mitään. Ai joo. Se on tosi kaunis nainen. Siinä on 290 vuotta, tiedätkö? Siinä on 290 vuotta. Mä oon joskus ollut kaunis, mutta kato, siitä on 100 vuotta melkein. Niitä on, siinä voi elää 100 vuotta, tietysti. No, joo. Kaunis. Kiitos vain sulle kauheasti. Et kuule ymmärräkään ollenkaan, kuinka kiltti sä oot ollut. Kiitos sinä itsellesi.